Joo, lähdetään kuvaamaan timelapse-videota. Tästä vähän kaluston kasailua. Se on kyllä hyvä kysymys, että mitä me paittaa päälle tuonne. Olisikohan tää hyvä? Ei tuu kylmä. Joo, on se varmaan ihan hyvä kamera pakata mukaan. Niin otetaan toi kamera ja katsotaan, että otetaanko toinen linssi matkaan. Voin sanoa, että kellään ei ole näin hienoa linssisuojuspussia. Täällä on Tokinan linssi, niin hyvin säilyy. Otan ihan varaulta tuo sadeasun mukaan, jos rupeaa satamaan, niin ei ainakaan ole ihan uitettu koira. Ja se ei ihan mahu tuo meikäläisen kahvikuppi tuohon alle, niin laitan noin. Nyt mahtuu. No niin, löysin tämmöisen mahdollisen potentiaalisen paikan, niin katsotaan, mitä saataisiin tähän viriteltyä timelapse-vehkeä. Joo, nyt saa asennettua tuon timelapse-moottorin tuohon, niin seuraavaksi valmistellaan tuo kamera. Lyö siihen ND-filtteriä paikalleen. Mulla on tässä 6.2 löytyy, niin ruvetaan sitten katsoa. Moving to start, eli nyt ollaan siinä pisteessä, että kaikki pelittää. Kamera rupeaa siitä siirtymään alkuun. Ja ei mitään. 20 minuuttia tässä odotellaan, juon kahvit ja katsotaan, kun toi tekee duunia. Joo, siellä se on hyrskyttänyt 15 minuuttia. Vielä mitä siellä on, 10 minuuttia jäljellä. Katsotaan minkälainen tulee. Uskon, että ihan siistin näköistä pätkää. On se kyllä niinku kätevä toi moottoroitu timelapse. Et se tuo paljon niinku lisäarvoa siihen, kun se liikkuu se itse kuva, että se ei ole pelkästään vaan, että se vaikka kääntyy näin, tai vaikka että se pysyy paikallaan, vaan että se tekee sen kummankin liikkeen. Että se tulee sivuttaisliikettä tai nousua tai sitten sitä kääntymistä samalla, niin se on mun mielestä siistin näköistä. Tässä on mukava tää appi, mä nyt näytän, jos ei hirveänä tule heijastuksia, niin siinä tosiaan näkyy, että kuinka monta kuvaa se on ottanut, monta kuvaa jäljelle, sitten se aika, 38 minuuttia on se lähtöaika ja 27 minuuttia jäljellä. Ja sitten näkyy tuo videon pituus, se on nyt 4,6 sekuntia pitkä, mitä se on jo kuvannut tähän asti, ja 16 on se maksimi, minkä mä oon laittanut. Ja 28% tehnyt niin tää kyllä helpottaa. Kamat kasattu. On tyhjänä. Lähdetään seuraavaan paikkaan. No niin. Löysin tämmösen kivan paikan, että jos laittaisi tohon pikkusen veteen sen kameran tai silleen niinku ja sitten tonne päin, niin tossa on kivasti toi kivi vähän niinku siluetissa, niin voisi olla ihan kivan näköinen. Vähän tulee tuo vedenkin liikettä, niin mikäpä ettei. Okei, siinä taas setuppi valmiina. Ruvetaan katselemaan asetuksia ja vähän vielä hienosäätöä, niin päästään kuvaamaan. No niin, vastoinkäymiset selätetty. Ihmettelin, että minkä takia se ei rupea ottaa kuvaa, mutta mulla ei ollut tää vastaanotinjohto kiinni. Sitä ihmettelin. Sitten mä otin kengät pois ja sukat pois ja kävin vähän raivaa tietä tuosta. Siinä oli jotain semmoista roskaa, niin tein siitä vähän kliinimän näköisen. Niin. Mut joo, nyt se saa siinä hyrskyttää ja me kattelin kahvia juua ja järjestää nää tästä paremmin.